Amritsar, historiallinen kaupunki Pohjois-Intian Punjabin osavaltiossa, on rikas kulttuuriltaan, historialtaan ja merkitykseltään. Tässä on joitain hämmästyttäviä faktoja Amritsarista. Kultainen temppeli Harmandir Sahib, yksi Intian ikonisimmista maamerkeistä, kultainen temppeli on hengellinen ja kulttuurinen keskus sikheille ympäri maailmaa. Sen upea arkkitehtuuri, jota ympäröi pyhä uima-allas, Amrit Sarovar, houkuttelee miljoonia kävijöitä vuosittain. Jallianwala Bagh, tällä julkisella puutarhalla on traaginen merkitys Intian historiassa. Se oli Jallianwala Baghin verilöylyn paikka 13. huhtikuuta 1919, jossa brittijoukot avasivat tulen rauhanomaista kokoontumista kohti, mikä johti satoihin kuolemiin. Amritsar on tunnettu rikkaasta kulinaarisesta perinnöstään. Kaupunki on kuuluisa katuruokastaan, erityisesti herkullisesta punjabiruuasta, mukaan lukien Amritsari Kultha, Chole Bhature ja tietysti maailmankuulu Amritsari Fish. Waghahin rajaseremonia, aivan Amritsarin ulkopuolella sijaitsee Waghahin raja, ainoa tienylitys Intian ja Pakistanin välillä. Joka ilta on seremoniaalinen rajan sulkeminen, joka houkuttelee suuren yleisön. Taidokas isänmaallisuuden ja sotilaallisen näytelmän esitys on näkemisen arvoinen. Amritsarilla oli merkittävä rooli Intian itsenäisyystaistelussa. Jallianwala Baghin joukkomurhan lisäksi se oli myös Bhagat Singhin ja Lala Lajpatrein kaltaisten vapaustaistelijoiden johtamien liikkeiden keskus. Vaikka Amritsar on pääosin sikhiä, se on myös koti monimuotoisille yhteisöille, kuten hinduille, muslimeille ja kristityille, mikä edistää sen rikasta kulttuuritaustaa. Kultaisen temppelin lisäksi Amritsarissa on useita muita historiallisia ja arkkitehtonisia ihmeitä, kuten Ram Baghin palatsi, Durgiana-temppeli ja Gobindgarhin linnoitus, joista jokainen heijastaa kaupungin historian ja kulttuurin eri puolia. Amritsarin asukkaat tunnetaan lämmöstään ja vieraanvaraisuudestaan. Vierailijat puhuvat usein aidosta ystävällisyydestä ja anteliaisuudesta, jota he kohtaavat kaupungissa oleskelunsa aikana. Amritsarissa on useita tunnettuja oppilaitoksia, kuten Guru Nanak Dev-yliopisto, joka houkuttelee opiskelijoita eri puolilta Intiaa ja ulkomailta. Amritsarilla on valtava henkinen merkitys sikheille maailmanlaajuisesti, ja se toimii sikhien uskonnon maailmanlaajuisena päämajana. Monet sikit tekevät pyhiinvaelluksia kaupunkiin ympäri vuoden, mikä syventää sen kulttuurista ja uskonnollista merkitystä. Nämä ovat vain muutamia kohokohtia siitä, mikä tekee Amritsarista kiehtovan ja kulttuurisesti elinvoimaisen kaupungin Intiassa.